Morjesta, morjesta ja tervetuloa tämän videon kyytiin. Tässä videossa vähän ajatuksiani tuoreesta vuoden 2024 selkävoittajasta Alexander Varkovista, mutta ennen sitä niin kenties joku tämän videon tuleva katsoja ei tiedä meikäläisen taustaa, niin muutama sananen siitä ja myös sitten siitä, että täällä omalla kanavallani puhun ja kerron videoissani hyvin laajasti erilaisista asioista, mutta toki fokus on niin kuin mun työelämän puolella toisessa merkittävässä asiassa, eli asuntokaupassa ja asunnon myynnissä ja kiinteistövälityksestä, vaikka kiinteistövälittäjä en vielä ole, eli LKV-tutkinto on vielä suorittamatta, mutta sitä kohti mennään kovasti, ja joku päivä se sitten on todellisuutta. Ja mä välityshommia teen yhdessä Espoon suurimmista kiinteistövälitysalan toimistoista Remax Classicissa, joka kuuluu sitten Classic Groupiin, jossa on sitten meidän Lohjan toimisto tämän Tapiolan toimiston lisäksi ja sitten Vantaalla toimisto Tikkurilassa. Ja voin kyllä sen sanoa, että erittäin miellyttävä paikka tehdä välityshommia, koska apua on saatavilla aina, on aktiivisia hyviä välittäjiä, kollegojen välistä tiedonvaihtoa on koko aika ja sitten on erilaisia koulutuksia ja yrittäjäpariskunta plus sitten meidän huippuvälittäjä Tarja Muikku, joka on yksi omistajista, niin on aivan huippuja ja yrittäjäpariskunta on Kyösti ja Monia Juntunen. Kiitoksia vain heille hyvästä niin kuin ryhmän eli grupin, että sitten Remax Classic eli minun toimistoni johtamisesta. Ja jos jotain asuntojen liittyvää apua tarvitset, olet myymässä, olet ostamassa tai vuokraamassa, niin ei muuta kuin yhteys, niin autan mielelläni. Ja tällä hetkellä, kun sitten tuo toinen liiketoiminta-alue, eli auto-ohjelman tuottaminen, niin vie jonkun verran aikaa, niin teen sitten aktiivisesti meidän hyvin kokeneen ja osaavan välittäjän Petri Kyllösen kanssa, joka on myös meidän rekrytointijohtaja, eli vastaa siitä, että hyviä välittäjiä tulee toimistoon edelleen hommiin. Niin hänen kanssaan, Petri Kyllösen kanssa, tehdään sitten yhteistyötä vahvasti niin, että kaikki kohteet saa arvoisensa kohtelun ja löytää ostajan silloin, kun myynnistä on kyse. Ja toisaalta löydetään hyvä kohde, jos on kyseessä ostotoimeksianto. Mä edelleen uskon hyvin voimakkaasti, että toi ostotoimeksianto puoli tulee kasvamaan tulevaisuudessa. Mutta toki se täytyy ymmärtää, että ostotoimeksianto on ostotoimeksianto ja se tarkoittaa sitä, että se on toimeksiantosopimus ja kaiken kaikkiaan kun välitystyössäkin tässä välitysalalla, niin lähtökohta on aina se, että ensin on sopimus, eli sovitaan asioista kirjallisesti, allekirjoitetaan ja sitten sen jälkeen tehdään hommia kunnolla. Eli se on aina niin kuin se lähtökohta ja aika paljon juuri tuossa ostopuolella niin sitä huomaa, että mielellään kyllä otetaan sitä asiantuntemusta välitteiltä käyttöön ja hyödynnetään, mutta ei olla valmiita siitä maksamaan. Mutta mä uskon, että sekin tulee tässä muuttua ja sehän on meistä välitteistä kiinni sitten, että me osataan viestiä se oikein, että tässä nyt on kyse siitä, että tietoa ja osaamista ja apua on, mutta että siellä on se palkkio sitten siitä, kun se asunto löytyy. Ja tietysti mulla, kun on yli 20 vuoden TV-tuottaja ja toimittaja ja kuvaaja, leikkaaja kokemus, niin mä sitten hyödynnän tuon videota niin myyntikohteessa, mutta sitten jos ajatellaan juuri tätä ostotoimeksiantoa, niin kun mä käyn sitten tutustumassa kohteisiin, jota valikoituu, niin mä teen sen videoturneen sieltä, tai tuurin, eli käyn sen läpi sen asunnon, niin pystyy sitten erityisesti ne ihmiset, jotka asuu vähän kauempana, etsimässä vaikka pääkaupunkiseudulta asuntoa tai asuu ulkomailla, niin siitä on tosi iso hyöty ja ilo. Ja tosiaan tässä nyt sitten onkin ollut toi Kaara TVn sivun, tässä näytetään meidän toimiston talvilauttakuva, jossa on porukkaa jo jonkun verran tullut muutoksia tähänkin porukkaan, mutta kumminkin suurin osa ihmisistä on edelleen niin kuin groupin palveluksessa. Ja tässä onkin mulla muutama tosi kiva kohde tulossa pian myyntiin ja niistä sitten lisää, kun on sen aika. Ja otetaan tuolta vielä tämä Kaara TV:n sivu. Tosiaan on tässä nyt palannut keväällä 2024 tai vuonna 2024 televisioon, kun TV-kanava EVE otti yhteyden tuossa vuoden 2023 lopussa ja kysyi halukkuutta tulla kanavalle tekemään taas autolo-ohjelmaa ja neuvoteltiin ehdoista, jotka on niin kuin ihan järkevät. Kanavalla ei ole strategiassa maksaa ohjelmista, vaan aina sitten yhteistyökumppaneiden rahoituksella kautta mainostajien rahoituksella. Ja
Eveolla on kyllä toi mainospuoli todella kiinnostava ja kanava kasvaa koko ajan tulee uusia hyviä nimikkeitä. Eveo satsaa tosi paljon kesäohjelmistoon, siellä on todella mielenkiintoisia uusia nimikkeitä. Erityisesti tietysti niin kuin se, siinä vanhemmassa kohderyhmässä, mitä Eveo tavoittelee, eli plus 4-5-vuotiaat primäärikohderyhmä, plus 6-5-vuotiaat on sitten sekundääri, niin Seinäjoen tangomarkkinat ja iskelmäfestivaali, ja siellä tuotettavat lukuisat ohjelmat ja erityisesti live-ohjelmat, niin on niin kuin tosi tärkeä juttu, ja nyt on Unelmien kesäpakettia myynnissä ja kannattaa olla suoraan minun yhteydessä, mä pystyn auttamaan ja kertoa enemmän, jos haluat tavoittaa todella paljon suomalaisia plus 4-5 kohderyhmässä. Ja tosiaan Eve on siinäkin mielessä vastavirtaa uiva televisiokanava, että satsaa myös kesäohjelmistoja ja tuo uusia ohjelmia eikä aja vain uusintoja. Ja Kaara TV on nyt sitten tässä kevään aikana, itse asiassa nyt on jo 18 ohjelmaa esitetty, 19 on jo kanavalla odottamassa ensi keskiviikon, eli jos nyt on sunnuntai 19.5., niin 22.5.2024 esittävä ohjelma tulee silloin ulos ja uusinat päälle. Ja sitten viimeinen ohjelma tulee 29.5.2024 tämän kevään 2024 osalta. Kaara TV tähän TEEN-kanavalle yhteensä 40 uutta tunnin ohjelmaa vuonna 2024. Ja se tarkoittaa 40 jakson tuotantokautta. Ja nyt keväällä siis tuli 20 jakson tuotantokautta ja syksyllä tulee sitten 20 jakson tuotantokautta. Sen lisäksi on tulossa naisten hyvinvointiin liittyvää ohjelmaa meikäläisen tuottamana. Ja se alkaa siis syyskuussa. Ja sitten niin kuin EV-ohjelmassa, jos noin muuten, niin siellä on syksyllä kanssa tosi mielenkiintoisia uusia ohjelmia tulossa. Että kannattaa tosiaan olla suoraan minun yhteydessä, niin mä autan noissa mainos- kautta ohjelmayhteistyöasioissa. Ja Kaara TVn osalta niin aktiivisesti haen kumppaneita syksyn ohjelmiin. Siellä on pääyhteistyökumppani paikkaa molempiin 10 jakson tuotantokausiin auki. Ja sitten siellä on tietysti katkomainospaikkaa fiksusti hinnoiteltua, todella paljon autoista kiinnostunutta kohderyhmää omalle mainokselle. Ja mun kanssa tehdessä sitten on aina mahdollista se, että siihen linkitetään ja liitetään se tuotanto, eli mainoselokuva tuotanto, mainoselokuviakin tässä hyvin paljon tullut vuosien varrella tehtyä. Että saat järkevästi hinnoiteltua, mutta laadukasta mainoselokuvatuotantoa sitten siinä mukana. Että ei tarvitse miettiä sitten, että mistä sen tuotannon tekee, jos ei ole valmista mainoselokuvaa olemassa. Ja sitten mä sen haluan sanoa vielä, että mähän en niin kuin täällä omalla kanavalta missään muuallakaan mitään yksityiselämän juttuja puhu, mutta urheilusta haluan puhua. Mun tausta on, että mä oon itse jääkiekkoa pelannut 13 vuotta käytännössä lapsuuden läpi ja nuoruuden niin, että sitten A-juniorin viimeisenä vuotena sitten löin niin sanotusti luistimet naulaan ja sitten tuli jossain divareissa vähän pelattua omaksi ilokseen ja sitten oli pitkään taukoa ja vähän KHL tuli pelattua ja eihän tarkoita tätä Venäjän liigaa, vaan Kirkkonummi Hokin liigaa ja siellä oli yllättäen aika hyvä tasoisia jengiä, hyviä pelejä. Se oli joskus siinä 2009-2010 jotain semmoista. Sitten oli taas tosi pitkä tauko ja nyt tässä muutaman vuoden tuolla pappaliigassa pelannut sitten omaksi iloksi ja vähän kuntoa ylläpitääkseni. Mutta jääkiekkoa seuraan aktiivisesti, on aina seurannut. Okei, tietysti on ollut sellaisia vuosia, että vähemmän varsinkin silloin, kun lapset oli pieniä. Ja toinen laji, jota seuraan aktiivisesti ja pelaan, siis molemmat lajit on semmoisia, että seuraan huippu jääkiekkoa ja sitten tämä toinen laji on tennis, huippu tennistä seuraan aktiivisesti, mutta sen lisäksi pelaan tennistä kerran viikossa ja jääkiekkokin nyt sitten talviaikaan on ollut kerran viikossa ja toivottavasti nyt taas sitten syksyllä jatkuu. Nyt on vielä yhdet jäät ensi maanantaina, eli siis huomenna on tämän kauden sitten viimeiset jäät edessä tuolla Matinkylässä Espoossa. Mutta joo, ajattelin nyt sitten vähän avata sanasta arkkua, niin myös näistä niin kuin jääkiekkoja ja tennisasioista, ja siksi tässä nyt ollaan tämän videon kanssa liikenteessä, ja vielä ennen kuin mennään siihen, niin tosiaan, jos haluat mun autosisältöjä katsoa, pidempiä koeajoja, ne mitkä ei näy ohjelmassa, ne osiot leikataan ohjelmaan tai leikkaan, se minä teen käytännössä, ja tein itse asiassa kaiken, eli tuotan, hain yhteistyökumppanit, myyn, toimitan, kuvaan, leikkaan ja sitten tietysti siellä somen kautta YouTuben maailmassa olen aktiivinen. Mutta tosiaan 99
eli 99 euroa 90 senttiä on sitten toi vuosijäsenyyskaarti ja missä piiriin ja tota, uusimmat ohjelmat alueelle ja sitten kuukausijäsenyys 13.70 ja niillä pääsee sitten kaiken sen autosisällön, mitä teen ja useampi video tulee viikossa. Se on ollut mulla tässä tyylinä oikeastaan alusta lähtien, kun tämän jäsenalueen perusti. Ja sitten sen lisäksi mä tarjoan autoapua, eli jos tarvitset apua niin kuin auton hankkimiseen, että voin sen sanoa, että tuommoinen palvelu, vaikka se nyt näyttää tuossa kohtuullisen iso tuo hinta, niin sitten kumminkin siinä auton hankintatilanteessa A, että et haksahda niin kuin väärään valintaan, et osta rikkinäistä autoa, okei mä en tietenkään nyt takaa, etteikö sieltä voi jotain hajota, koska voi olla piileviä vikoja, mutta kumminkin siellä sitten on tuo autotohtorin tarkastus sitten silloin, kun mä itse käyn koeajamassa. Että siellä on vaihtoehtona, on vaan toi kuvat ja video, että mä autan myymään ja otan kuvat ja videot. Ja sitten on toi puhdistuksen kanssa, että sitten hoidetaan, jos et itse haluaa putsata autoa, niin ennen kuvauksia. Ja sitten on vielä toi autotohtoritarkastukseen lisätty. Sitten tietysti niin kuin kaupat teet itse, koska se on järkevämpää, se kannattaa tehdä tuon Alman eli nettiauton palvelun kautta sähköisesti ja siellä rahansiirrot turvallisesti. Mutta tosiaan tämmöistä autoapua myös tarjoan niille, jotka haluaa. Ja nyt on esimerkiksi nyt tänään just niin, sen julkaisen tuolla sisäpiirissä sitten maksullisen auto-ohjelmasi puolella ja uuden Skoda Suburbin povvikoeajon. Mä teen jonkun verran povvikoeajoja myös tuonne jäsenalueelle. Eli sinne sitä katsomaan, mutta siellä on tosi paljon kaikkea muuta. Itse asiassa tässä on nyt vielä tämä, mistä pääsee tuonne uusimmat ohjelmat jäsenalueessa, on käytännössä tämä sama, mistä täältä nyt sitten mennään vaikka tuon vuosimaksun kanssa, niin mennään tänne näin ja sitten haluan mukaan ja siitä sitten maksellaan näin. Ja voitaisiin mennä tästä nyt sitten tuonne anttilinpää.fi etusivulle ja kirjaudu sisään. Ja mä menen nyt sinne. Ja tähän on nyt sitten kesällä 2.4 vihdoin tulos uudistus, että pääsee niin kuin, että tulee eri alueet ja superjäsenet, jotka on sitten niin kaikkien sisältöön rekisteröityneet, niin pääsee sitten kattelemaan sitten niitä kaikkia erikoisalueita, ja sitten erikoisalueet tulee erikseen. Nyt 345 sisältöä täällä, ja ne on nyt tällä hetkellä niin kuin vuosiin jaettu 22, 23, 24. Ja täällä nyt on viimeisimpänä tuo ensi fiilisvideo, joka eilen päivitin Skoda Suburbissa ja sitten on käytetyn koeajoa ja on povvikoeajoa käytetystä kodiakesta ja on käyttötestin loppuraporttia ja Kia EV:tä, pitkiä versioita, hyvin laajasti sitten sisältöä tarjolla. Mutta nyt mennään sitten tähän varsinaiseen aiheeseen. Tiedän, että tästä tulee varmaan kommenttia, kohtuullinen alusta, mutta semmoista se on. Mä haluan kumminkin kertoa nämä asiat ja ne on tärkeitä. Alexander Barkovista, ennen kuin nyt sitten pistetään toi julkistus tuosta Frank J. Selketrofin vuoden 2024 voitosta, niin mulle semmoinen silmiä avaava kokemus oli 2016 Moskovan MM-kisat lätkässä, kun Barkov oli siellä pelaamassa, ja sitten mä niin kuin katoin, että hetkinen, että mitä ihmettä, että onko oikeasti Suomella näin hyvä pelaaja, koska kyllä se niin kuin jääkiekosta varsinkin sentterihommissa, kun se puolustusvastuu, ja siis tämähän on Frank J. Selketrofi on puolustavan sentterin palkinto, eli varmaan niin kuin voidaan sanoa, että ehkä sille niin kuin arvostetuin, ainakin nyt hyökkäyspelaajan palkintoa, että on siis, siellä kumminkin niin kuin pitää olla tehoja, että se pelkästään voi olla puolustamista. Patrice Bergeron voitti monta kertaa viime kauden jälkeen lopettanut Bostonin pitkäaikainen kapteeni. Ja hän kumminkin koko ajan teki pisteitä paljon, mutta sen lisäksi hoiti aina puolustusvelvoitteet hyvin. Mutta just tämä Moskova MM-kisa, Barkov oli kumminkin aika nuori, siitä on jo nyt sitten 8 vuotta aikaa. Niin silti jo silloin se, että miten hän pelasi ja hoiti sen puolustushomman, blokkas oli edessä, syötti hyvin, näki pelin ja sitten kumminkin niin tehoja hyökkäyspäässä, niin aivan huikea pelaaja. Ja väitän, että niin hienoja pelaajia, vaikka Jari Kurri ja Teemu Selänne on ja on ollut
Esa Tikkaset ja nykyään on tietysti aivan käsittämättömän hienoja hyviä pelaajia, Mikko Rantaset ja Sebastian Ahot ja vastaavat, niin silti sanoin, että Barkov on niin kuin ylivoimainen ykkönen ainakin mun silmissä johtuen juuri siitä, että hän pelaa niin kuin molemmissa päissä, se on niin kokonaisvaltaista se pelaaminen. Ihan mieltä, ja mitkä kädet ja mikä liike nyt vielä viime kesänä, sit kun satsasi enemmän vielä siihen niin kuin liikkeeseen ja painoa pudotti, niin se on näkynyt tällä kaudella, että on niin kuin vielä dominoivampi sitten kentällä ollessaan. On aivan käsittämättä huikea pelaaja, ja toivon, että hän pystyy nyt tänä vuonna sitten johdattamaan Floridan kautta aikojen ensimmäiseen Stanley Cup-voittoon. Se olisi mahtava juttu, ja nythän just sitten selvisi, ei viime yönä, mutta edellisyönä, niin toi Florida jatkoon meno sitten Bostonia vastaan 4-2 meni johtoon sitten tuonne konferenssifinaaliin. Mutta nyt sitten katsotaan toi julkistusvideo tästä Selke Trophysta. Tuosta tuli mieleen tuosta takakarvasta tuo viimeinen näyte tuossa, niin kuka oli huikea takakarvaaja, niin Pavel muistaakseni, numero 13, mutta mun pelinumero, ainakin se mitä me mieluiten pidin, niin Pavel Datsyuk, se varmaan oli nyt oikea lausunto, ainakin noin suunnilleen suomalaisittain, niin oli huikea takakarvaaja, otti takaa, ja nyt on ollut kiva tuolla MM-kisoituksessa katsoa Oliver Kapasta, joka on ollut niin kuin monessa matsissa ottanut takaa kiekkoa pois, että jo niin kuin pelaaja lähtee hyökkäämään, niin hops, karkki lähtee, ja sitten tulee, ja siinä oli se yksi maalikin, niin hetkinen, oliko Itävaltaa vastaan, niin juuri tämmöinen karkin vienti. Ja tuossa vielä sitten toi NHL-sivulla, niin tämä paras puolustava hyökkääjä Alexander Barkov. Et todella hieno kunnianosoitus. Tämä oli nyt sitten jo toinen kerta, kun Barkov voitti tämän palkinnon. Ja NHL:n pudotuspeleistä, niin jos mennään tuonne playoffsiin, niin siellähän on nyt sitten selvillä konferenssifinaalissa Florida vastaan New York, ja nyt sitten Edmonton juuri viime yönä tasotti 3-3 Vancouveria vastaan, eli seiskapeli ratkaisee sen, että kumpi tulee Dallasia vastaan, ja mun täytyy kyllä sanoa, että toi niin Dallasin voitto Coloradosta noinkin niin selvästi niin oli yllätys, erityisesti kun Colorado meni 1-0 johtoon, ja Colorado hyvä jengi varsinkin hyökkäyssuuntaan, tiedetään McKinnonit ja Rantaset, sun muut, niin kyllähän toi oli niinku puolustuspelin voitto, ja siitähän joku media nostikin esiin sitä, että kuinka Esa Lindell ja sitten Tanev hankita nyt sitten keväällä tuolta hetkinen Kälkäristä, kun treidattiin, niin on kyllä huikea pakkipari niinku siinä, että miten he puolustaa ja pystyy pitämään niin kovia, todella kovia pelaajia vastaan, esimerkiksi Vegasia vastaan, niin nollana huiput, siellä oli Aikkelit ja vastaavat, niin ei hirveästi pisteet tullut, niin se on huikea juttu, ja mulla on vähän sellainen kutina, että Dallas tulee, oli sieltä kumpi tahansa Vancouver tai Edmonton tulossa, niin Dallas menee jatkoon, koska siellä on hyvää valmennusta ja siellä on todella hyvää puolustusosaamista ja myös niin kuin joukkue osaa puolustaa. Ja sitten taas, jos mennään tuonne itäisen konferenssifinaaliin, niin Florida New York Rangers, niin New Yorkilla on lento päällä, ja ehkä olin vähän pettynyt siihen, että Carolina ei tälläkään kertaa pystynyt sitten niin kuin nousemaan tuosta, että siellä on myös tosi hyviä pelaajia, ja puolustuspää on myös kunnossa, mutta ei vaan riittänyt. Toki oli tiukka peli, ja olihan tuossa niin kuin viimeisessä kuudennessa pelissä, niin oli niitä tolppalaukauksia se kolmannessa erässä, että kyllähän se olisi voinut kääntyä Carolinalle ihan hyvin, mutta nyt kävi näin. Mutta silti niin kyllä mä niin kuin rahani Floridan puolesta vedän, ja silloin se tarkoittaa sitä, että Dallas ja Florida olisi finaaleissa, ja kyllä taas sitten, jos Florida ja Dallas, tai oli se sitten Vancouver tai Edmonton Floridaa vastaan, niin uskon, että Florida on tänä vuonna Stanley Cup-mestari, ja Barkov nostelee kannua sitten kapteenina. Ja se on kyllä huikea, aivan huikea juttu. Mutta tämmöinen
lätkä ja vähän tota meikäläisen taustaa ja myös noita, mitä tulee tehtyä, niin aiheinen video tämä. Kiitos kun seuraat ja jos et ole vielä kanavan tilaaja, niin pistä tilaukseen. Asunto Antin asiaa tulossa, sitten tulee lätkästä, tulee tenniksestä ja varmaan vähän muitakin juttuja. Tämä on tosiaan tämmöinen yleiskanava aiheesta, josta itse olen kiinnostunut ja tykkään. Jes, palataan asiaan. Morjens, morjens.